tervehdys. Se olisi sitten kesäaika, vaikka sitä ei välttämättä ihan kuvasta näy, nimittäin tämän viikonlopun aikana takatalvi tekee vielä viimeisen tempauksensa myös täällä Helsingissä ja muutenkin etelärannikolla, mutta sen voi luvata, että ensi viikolla se on sitten menoa ja kevään tuloa ei enää pysäytä mikään. Tämän murheellisen viikon päätteeksi voi kai todeta, että Vantaan koulusurman jäljiltä on edelleen paljon enemmän kysymyksiä kuin vastauksia, ja siinä mielessä voisi tietysti toivoa, että maltettaisiin niiden vastausten antamisessa niin kauan, kun niitä ei oikeasti ole olemassa, eikä ihan kiirehdittäisi joka tuuttiin kertomaan omia käsityksiä siitä, mitä kenties on ehkä tapahtunut. Yhtenä vaihtoehtona on esitetty, että lasten ruutuaikaa pitäisi rajoittaa, mutta ei se kyllä varmaan pahaa tekisi aina aikuisillekaan kaikiksi onneksi, kun viranomaisviestintää on seurannut, niin näyttää siltä, että ainakin viranomaiset ovat käyttäytyneet juuri siihen tapaan, kun kaikkien muidenkin aikuisten pitäisi. Kuten Korkki TV jo viime viikolla ennakoi, lakot loppuvat ainakin siksi aikaa, että saadaan satamiin jumittuneet vappujuomat kauppoihin, ja muutenkin tässä nyt tietysti tämän muuttuneen tilanteen myötä saattaa aueta tie jonkinlaisille neuvotteluille. Vanhan kiinalaisen sodankäynnin viisauden mukaan vastustajalle pitäisi aina tarjota kunniallinen perääntymistie, ja nythän tässä on edelleen se mahdollisuus, kun ketään ei ole vielä varsinaisesti vedetty kölin alitse, niin säilyy mahdollisuus siihen, että mahdollisen kompromissin tullessa itse kukin pystyy vielä esiintymään voittajana, ja sehän on aina periaatteessa kaikkien kompromissien tarkoitus, että ne pystytään sitten omille myymään myös. Tässä Ylen tuoreimman mielipidekyselyn mukaan sosiaalidemokraatit näyttäisi nyt olevan maan suurin puolue yhdestä mittauksesta. Ei vielä kannata sen suurempia johtopäätöksiä tehdä, mutta noin yleisellä tasolla voi tietysti sanoa sen, että se on oikeastaan normaali tila, kun vaalikautta on kulunut vuosi, että suurin oppositiopuolue nousee näissä mielipidemittauksissa kärkeen. Näin kävi viime vaalikaudella kokoomukselle ja näin kävi sitä edellisellä vaalikaudella. Ja muistetaan vielä, jos muisti ulottuu oikein pitkälle, että myös keskusta aikoinaan Juha Sipilän johdolla kipusi kymmenkunta vuotta sitten mielipidemittauksissa kärkeen juuri näihin aikoihin. Semmoista se elämänmeno on. Yleinen harhaluulo on se, etteivät poliitikot ja varsinkaan eduskunta säästä mistään, mutta toisin asiat kuitenkin ovat, nimittäin kun puhemies Urho Kekkonen vuonna 1948 aloitti pitkän perinteen eduskunnan puhemiehen lounaasta eduskuntaan akkreditoiduille toimittajille, niin vuosien varrella tuo lounas on usein venynyt pikkutunneille seuraavan vuorokauden puolelle, ja ruokatarjoiluakin on ollut 3 kertaa, mutta tänään puhemiehen lounas on ennakkoilmoitetusti kestävä vain 2 tuntia, ja viiniäkin on luvassa 1 lasillinen. Jos se ei ole säästöä, niin mikä sitten on? Jääkiekon SM-liigassa päästään vihdoin tosipeleihin, ja jos ette vielä ole huomanneet, niin pankaahan merkille, että ei voi olla sattumaa, että välieräpareissa vastakkain ovat Teräaseet, Kalpa ja Tappara, ja luonnon eläimet, kärpät ja pelikaanit kävi näissä välieräkoitoksissa miten tahansa, niin sen kyllä sitten tietää, miten siellä finaalissa käy, kun Teräase ja eläin pannaan vastakkain. Life is life.